Hei, Gates 56. Mennäänkö katsoa vähän, mille tuo backerillä näyttää? Häkki on vielä tyhjä. Tässä on häkki. Mennään katsoa, mitä backerillä näyttää. Täällä on hotellin pukuhuone. Ja tää nyt on esimerkiksi Emil Kurhela, joka ottelee illan toisessa pääottelussa. Sitten Henri Intula, Pelho, ottelee myöskin tänään ammattilaisotteluissa. Ja sitten Edward Walls, eli Gatesin aikaisemmin valittu vuoden vauvinkaan ottelu. Tää on Gatesin virallinen cutman, eli joka huolehtii suurimman osan ottelijoiden esimerkiksi käsien suojaamisesta, eli teippaa ennen tapahtuman alkua ottelijoiden kädet. Tämä on se paikka, mihin sitten urheilijat tulee hakemaan ne hanskat. Kädet teipataan tuolla alhaalla, niin kuin näitte, että siellä Tipi Hirvikangas, Katmani, vetää teipit käsiin. Sen jälkeen tullaan tänne, ne tarkastutetaan ne teipit, eli niihin vedetään viralliset merkit, niin siellä ei ole mitään. Se on teipattu niin sanotusti sääntöjen mukaan. Sitten tossa näette, tämä on niin kuin sitten virallinen lämmittelytila punaisen kulman ottelijoille. Tämä on se ensimmäinen kohta, minkä te näette siellä screenillä, kun se heidän oma sisääntulobiisi alkaa soimaan. Ja tästä niin se reitti lähtee sitten, tässä tulee pieni niin sanotusti countdowni, ja siinä vaiheessa, kun annetaan merkki, niin urheilija lähtee kävelemään. Gates 56:ssa ollaan, pien väliaika show. Tuomas Melling, Viaplay ja kamppailurheilu tuottaja, ainakin osittain ja lähetyksiä tekevä. Mille tää tapahtuma näyttää nyt täältä paikan päällä? Mä tiedän, että sä oot monta kertaa kattonut UFC ja sä oot monta kertaa haastatellut mua, mutta nyt ollaan mestaa. Niitä on hemmetin kiva, että meidän roolit on eri päin kuin mitä ne on niin normaalisti jo. Ei siis lähetyksiä kun on kattonut, niin aina miettinyt sitä, että Gateshän on aika jotenkin todella ammattimainen organisaatio ihan noiden TV-lähetysten puolelta, koska nämä meille tuotetaan vielä playihin niin kuin täältä käsin. Että se ei ole niinkään meidän oma tuotanto. Ja nyt kun paikan päällä näkee, niin nyt on toi nyt makeeta. Mä en ole ennen ollut vapaattelu tapahtumissa, niin se on aika räiskettä ja jotenkin tosi makea tunnelma. Vastasko tää niinku paikan päältä yhtään sitä, mitä sä oletit, että mitä se TV-lähetysten puolelta olisi? No sen mä ainakin itsestäni huomasin, että mä en niinku pysy siinä niin hyvin perässä siinä, että mitä siellä kehässä tapahtuu, että kumpi sitä tilannetta hallitsee, että mä jotenkin tarvitsen telkkukuvan, että se on niinku ihan hirveän erilaista seurata sitä matsia siinä ja kyllä se niinku osumat tuntuu paljon enemmän. Ja luuletko sä, että me saadaan sut mukaan joskus toistakin katsoa vapaattelu? Milloin lähdetään katsoa UFC:tä? No, toi on vähän vaikeampi sitten kun budjetti sallii oman lompakon kohdalla, mutta ei siis osaa sekin makea nähdä paikan päältä UFC:tä. Gatesissa tapaa kaikenlaisia hienoja kamppailu-ihmisiä ja meillä on täällä yksi Suomi vapaa-ottelun suurista, Anton Kuivanen. Tämä on kamppailijan juhlapäivä. Sä oot koko päivän saanut olla häkin äärellä vai? Joo, näin on. Aamusta iltaa. Niin, tänään oli salikisat ensin GP:llä, teidän kotisalilla ja nyt täällä Gatesissa kulmamiehenä. Millainen päivä on ollut? Joo, jännää häkin laidalla. Aamusta asti niin tosiaan niin GP-gymillä siellä oli mun valmennettavia kolme kappaletta nousi häkkiin ja sitten GB-läisiä oli yhteensä, taisi olla 12. Et paljon ottelijoita siellä ja sitten tänne Gatesiin niin vaan yksi tällä kertaa. Että, Niko sairastui viime metreillä ja sitten, sitten puoliso Oona tuli paikkaamaan. Eli sitten GB:ltä nostettiin yksi matsi tänne ja ihan hauska päivä ollut kaikin puolin. Kumpi jännittää enemmän? Aikaisemmin täälläkin ollut monta kertaa Parasvalossa ottelijana, mutta nyt joudut olemaan avuttamana valmentajana siellä häkin toisella puolella. Erilainen jännitys. Kyllä tossa niinku vähän semmoinen ahdistava jännitys niin alusta loppuun, mutta mä vertaan sitä silleen kuski- ja kartturiasetelmaa, niin vähemmän pystyy itse vaikuttaa tossa, mutta et molemmissa puolensa. Molemmat on ihan hauskoja. Näin. Viime aikoina enemmän häkin ulkopuolella jännittänyt kuin siellä sisäpuolella. Niin, mites tossa nyt istuttiin kattelemassa matseja, hyvää rähinää ja muuta vielä, kun veri vetää itse tonne. Millaisella fiiliksellä pystyy muiden matseja katsomaan?
hyvällä fiiliksellä kaiken puolin, että kyllä mä oon niinku tuttu, varsinkin täällä kun on tuttuja ukkoja, niin tosi kiva, kun oon niinku nähnyt niitä ihan nuoresta pojan klopista kasvamassa sitten nämä viimeiset ottelijat, jotka on jo miehiä ja tässä tapauksessa ja ihan näitä niinku pääottelijoita, niin kiva katsoa, että niiden edesottamuksia, missä iskussa ne on tänään. Sitten siihen kysymykseen vastatakseen, niin kyllä se veri hetkittäin vetää. Ja eniten silloin, kun oikeastaan siellä reenisalilla on terve ja onnistuu kepittää ja vielä nuoria leijonia rauhoittelee, niin sitten tulee semmoisia fiiliksiä, että pitäisikö lähteä taas. Tai sitten tulee joku tarjous, joka on tavalla tai toisella kiinnostava, niin silloin niitä puntaroi, mutta ei ole nyt tällä hetkellä mitään sovittuna. No, jätetään mietintä myssy päähän. Mennään kattoo matseja tuonne. Kiitos, Antto. Lähdetään jatkaa. Kiitos. Mitäs meille jäi käteen matseista? No kyllä mun mielestä toi Emil Kurhelan ja Lintula Henkan kuristusvoitot, ne oli ne kaksi ehkä niistä kotikehän onnistujista. Molemmissa kun paikka tuli, se käytettiin ja matsi oli sillä selvää. Emil Kurhelan hei kuitenkin 4 matsia ammattilaisurallaan tähän vuoteen ja kaikki ennen täyttä aikaa, niin voiko sen enempää pyytää? Mä nostan samasta matsista hattua myös. Tällä kertaa virtuaalisesti vaan oikein, niin Markus Mäkiventälä. Joo. Parin päivän varoitusajalla ammattilaismatsi. Hänelläkin hei, vuoden 4. matsi. 3 voittoa oli alla. Nyt tiesi, ei ollut edulliset olosuhteet tänne. Otti silti hyvin. Mutta se, että molemmat otti 4 matsia tähän vuoteen, joo, se on kova juttu Suomessa. Niin on. Tehkää perässä. Joo. Mut onhan meidän pakko nostaa se 2 ulkomaalaisen ottelijan. Portugali, Latvia. Kyllä. Miestä 7-7. Joo. Mikä oli Latvian miehen nimi? En muista. No, hetkinen. Kuitenkin hän tuli kans parin päivän varoitusajalla paikkaamaan Niko Skunbeckia siihen ja otti keskeytysvoiton. Luis Silva vasta Arthur Leisnas. Ja Leisnashan valittiin myös tapahtuman kuumimmaksi ottelijaksi. Kyllä. Toivottavasti hänet mielellään ottais tänne ensi vuoden puolella uudestaan. Me pistettiin myös huomiolle, että miehellä oli UFC-sortsit ja UFC-huppari, missä oli oma nimi taustalla. Onko tämä ennen? Onko se Latvian ensimmäinen UFC-ottelija? Ei, mutta tälleen se toimii. Kun pistää kamat ja pistää niinku ennustuksia, niin sit se rupeaa toteutumaan. Joo. Ja noilla elkeillä, niin mikä ettei? Näin. Ei. Eikä siinä muuta. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Jees. Kiitoksia.